tultiin Teemun kanssa nyt ensimmäistä kertaa tänä vuonna teltalla yötä. Lähdetään tästä Orajärven suuntaan. Me lähdettiin vähän Teemun kanssa toi herkkuperseinä tänne näin. Ihan kunnon eväät mukana. Ollaan pari yötä tossa telttapaikallani. On hyvää murkinaa mukana. Lodi. Orajärvi. Kohta olla pelipaikalla. Huhhuh, et on hienon näköistä. Kyllä on lämmin keli. Hyvä keli kyllä tulla tänne. Toukokuun se 17. päivä. Aateltiin ehkä tuossa pojan kanssa, että jos menis uimaankin tuossa tänään tai huomenna. Tiedä uskaltaako vielä. Sitten nuotio äärelle vähän lämmittelemään. Muistat, oliko se jo tää kohta. Käydään kuhekkaamassa toi. Oliks toi meidän tenttapaikka silloin? Tossa suoraan edessä. Kaikki tenttapaikat täynnä. Suosittu paikka. Vähän kauemmas mennään. Tässä oli semmoset, missä oli kolme isoa semmoista kiveä pystyssä. Niin mennään sinne päin. Tosta ei ihan viittiin mennä, mutta no niin, perillä. Täällä ei oo ketään. Tässä on nämä kolme kiveä tälleen, kun näkyy tonne pitkälle. Jäädään tähän näin. Mietitään vaan, mihin me tenotta saatais hyvin. Siinä on hyvä nuotiopaikkakin tossa. Tuossa noin, niin tähän jäädään. Mikäs se repes? Tuommoinen Gondrinki 5.5. Pineapple strawberry lemoni. Ah, on se hyvä. Oi, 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 oi. Siellä ilta-aurinkokin muuten tulee vielä kohta hetkeksi näkyviä tuolta. Aika varjoinen paikka, että katsotaan mitä huomenna päivänä sitten on. Aletaan kohta pystyttää telattaa. Ja
kyllä mahtavan näköiset maisemat. Auringon lasku. Kyllä täällä se mieli lepää. Itsekin sahasin muutaman tuossa. Toi on hyvä saha toi. Pahjo. Patsio vai miten se on? Hyvä saha kyllä. Terätkin menee tuossa sahassa eri suuntaan. Silleen ehdottuu. Mutta toi ylempi osa ei jää tuohon puuhun jumiin millään tavalla. Tekee vähän isompaa uraa. Oi, oi, oi. Sinne se vaan painu. Rantaa painua ja me pistetään kohta nuotio tulille ja jatketa. Ensiksi, kun me tultiin tänne, me tultiin tuolta. Käveltiin hiukan matkaa tänne päin tuosta noin. Katsottiin ensimmäinen paikka. Se on täynnä. Siitä me käveltiin taas hiukan tohon kärkeen. Se on täynnä. Se on kaikista paras paikka, mitä tässä Oranjärvessä on. Ja sit sen jälkeen me käveltiin tohon paikkaan. Tossa noin. Sekin on varattu. Se on varmaan toka parhas paikka, mitä täällä on. Sitten me tultiin tähän huonompaa paikkaa, mutta ei tääkään huonoa. Silleen. Kaverilta lainassa teltta ja se on vähän kulahtanut, menettänyt väreissä ja pitäisi olla vihreä. Katossakin oli reikä, että sitä rataa, niin... Siellä se käki kukkuu. No. Siinä on hyvä suojainen nuotiopaikka. Kukun nyt käki. En tiedä kuinka hyvin tulee kameraan toi kukkuminen. Aika jännän tuntusta. Kukkuu. On tää joo. Aivan mahtavaa, hei. Wilhelm Jack and Pepperi testissä. Tuommoista makkaraa nyt maistellaan tossa ja nuotio tuossa roihuaa hyvin, niin maltillisesti ollaan poltettu nyt pari tuntia, niin mukavaa olla tässä. Se on aika vilponenkin ollut välillä, niin mukavaa istua tässä nuotion ääressä ja katsoa maisemia ja kuunnellaan linnunlauluja. Käki ei kuku enää. Sen on huomannut taas tossa.
Onko sä Teemu huomannut? Käki ei oo kukkunut. No mä huomannut. Se lopetti se. Se meni vaihmaan nukkuun. Mutta se vähän hämähti. Aletaan paistaa makkarhaa. Mä tein itse tämmöset makkarhastidit. Siellä on lerssiä. Olipas se lahopuu. Sitten pistää lerssiä tohon stidin päähän. Noin, siinä on Teemun tikku. Kuvaajan tikku. Sitten pistetään toinen slerpa tohon. Noin. Sitten eikö nuotiolle päin. Teemu tykkää vähän pistää alemmaksi slerpaa. Mä kypsytän rauhallisesti täällä ylhäällä. Siinä on Jack ja Pepperi. Kohta kypsä. Tehdään vähän koemaistiaisia. Ensin vähän ilman sinappia. Oikein hyvä. Nam. Jos Teemu lipasis tohon vähän sinappia pintaan. Noi. Hyvä. Siinä. Nam. Kyllä. Toimii. Elikkä se oli Wilhelmin Jack ja Pepper. Todella hyvä makkara. Oi oi. Pistetään toiset tulille. Se mitä mä luulen, että tämä ehtoin kuvaukset on tässä näin, niin huomenna jatketaan sit. Nähdään huomenna. Mennään yöpuulle. Hyvää huomenta. Kello on 20:20 ja meillä on vieraita täällä. Tuli pari hanhea käymään kylässä. Tossa noin. Niin. Aletaan kohta tekee aamukahvia ja tuommoista noin, niin testataan vähän retkikeitintä. On tää kyllä mahtava paikka. Siinä meillä retkikeitin. Teemu sytyttää.
aikuisetkin. Hirnuvoitaja. Sit pistetään vähän sokkeria. Sit otetaan pienet maistiaiset kohta, kun se on vähän vetäytynyt tossa. Kyllä tää pannukahvi ja sit voittaa tän kotikahvin. Ja kyllä nämä maisematkin. Kotiolot. Siitä lähtee. Kuuma. Puuroa naamari. Jaksaa taas. Joo, lähdettiin nyt pois päivää aikaisemmin tuolta Oranjärveltä, kun teltta hajosi vähän enemmän tuossa, mitä se olikin jo renkki. Ja ei sit viititty enää jäädä. Lähdetään kotiin päin. Ja tässä oli vissiin toi Kattilajärvi. Jos mä oikein muistan. Ei ollutkaan, kun tää oli toi. En muista. Katsotaan myöhemmin. Tähän videoon pistetään, mikä järvi toi. Joo, toi on kolmperä toi järvi tossa. Et tässä on ennenkin käyty mato-ongella. Ja tolleen. Vissii kans kalaa. Toi on semmosen tiimalasin muotoinen toi järvi. Tossa noin. Meillä on pitkä kävelymatka edessä. Kävellään tossa. Tai aloitettiin tuolta Oranjärveltä matka tonne Puudumjärven suuntaan. Sieltä sitten kävellä kotiin päin. Pientä epäonnea ollut Teemulla ja mulla teltan kanssa. Ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan. Nyt ollaan kävelty tuolta Oranjärveltä tonne Pirttimäen suuntaan, elikkä vissiin Puudumjärven pohjoiskohtaan. Tulee sieltä sitten kyyti hakemaan.
Ei ihan näin pitänyt mennä tää. Ois vasta huomenna sunnuntaina pitänyt lähteä pois tuolta. Joo, välillä näin. Teltta heitetty roskiin ja sitä mukaan niin uutta telttaa sit vaan hankkimaan jossain kohtaa. Niin. Mulla on toi riippumatto itsellä ja sit toi tarppi tossa noin, niin silläkin pääsee vähän tommosta pienempää telttaa sit jossain kohtaa hakusessa, et semmonen joku 2,5 kiloa maksimissaan saisi painaa ja kahden hengen telttaa, niin siinä mahtuu yksi hyvin ja ehkä joku Teemu tai Niko jossain vaiheessa mukaan kanssa, niin mahtuu hyvin mukaan, eikä mun pojat tossa noin. Niin. Tässä on joku 1,5 kilometriä vielä tuohon Pirttimäkeen. Tässä on varmaan kävelty jo semmonen 7 kilometriä suunnilleen. Heitetty kyllä ihan hatusta, mutta olisi huomenna ollut sitten vaan toi 3 kilsan lenkki apaut, mutta nyt tuli sitten vähän pidempi. Kyyti ei voinut ihan niin kauas tulla. Niin. Mutta ei mitään. Jatketaan tästä ja ensi videoon niin tehdään tuossa Teemun kanssa vielä joku ruokavideo tänään ja tähän perään, niin tulee ihan erilaiselle videolle sitten. Mutta ei mitään, hei. Kiva, jos katsoitte tänne asti. Ja. Ei mitään. Lopetetaan tähän näin ja näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro.